No niin, lahjaneiti on ensi kertaa ulkona. Se on ihan itse tullut tuolta jyrkät kanalan portaat ja... Nyt se tuli koko perhe, siellä on koko perhe. Perhe on kylpemässä, iskä siellä. Noin kaksoset siellä oli. Lyyli ja Ritva, ja nyt sinne meni iskä Uuno, toi valkone. Tämä on lahjatipu tässä. Älä oo siellä äiskän selän takaa. Noin pirtsakka pimu se on. Noin, siellä joku itikan löysi sen. Äiskä antaa sen. Äiskä opettaa sen. Se on mukava, kun se ei nyt lähde varovasti liikkuu, niin se ei lähde karkuun. Ja mitä se ukko kukko teki nyt ehjää nurmikkoon oman kylpypaikan. Hän on nyt se viimeinen lahjaneiti. Se on syntynyt lahjan päivänä. Mitähän sitä on viikkoaikaa. Nyt on 12. päivä elokuuta. Ja lupasivat 29 astetta lämmintä. On pikkusen onneksi. Lähän mene sinne lahja sinne kukon jalkoihin. Se potkaisee sua. Noi. Erkele, täällä ei. Noin isoja nuo kaksoset on jo tämän kesän poikia. Ja Uuno on tietysti kans tämä valkon. Ja lahja on viimeinen nyt. Noin, siellä on, tuossa on pesässä se mustasaara vielä hauttoa. Että katsotaan mitä siltä tulee. Ja on lahjaneiti. Voi että se on mukavan musta toi. Olisiko se saaran muna, kun se on noin musta. Tai en mä tiedä, saako kananpoikaakaan sanoa mustaksi. Kai sekin on oranssi tai... Noin. Siinä se on mukava... Katso, kun se emo opettaa sitä menemään ton kanalaa illalla. Tai onhan siinä toi häkki. No nyt saattaa ainakin. Ne on virkeitä. Pekka ihmetteli, että mitä tää ukko hiippailee kalsareissa oikein. Ei ehtinyt panna housia jalkaan, kun piti lahjaa lähteä filmaamaan. Yrittääkö se lahja juomaan vettäkään? Se on yllättävän äkkiä ne pyrähtää. No, täytyy nostaa vähän laakeampi astia. No, että se on nopea jaloista.
Se on luonnossakin pitää. No niin, nyt nähdään näytös. Nyt se tulee takaisin emo. Kun se perkele pitää aina hypätä tuota kaukaa, niin se ei... Se ei toi... Tirppa ei tajua, kun se hyppää puolesta välistä tuonne laakongille. Muutaman kerran, kun se näyttää, niin se... Se on illallakin, se on emo, on sitkeä, se aina tulee ulos ja aina menee sisään. Niin kauan, että yhden kerran, kun se tirppa huomaa, että miten se tapahtuu, niin kyllä se sitten, se on, ne on oppivaisia. Se on luonnossa pakko oppia kertanäytöltä, kun... Sinne se pyrkii. Siellä on lämmin olla tuon äisken maha alla. Semmoista kananpäivää. Näitä se Pekkakin sinne katto. Joo. Sillä on isot. Kaksoset on jo isoja nää, Pekka. No ja onhan siellä kottarainenkin. Halipat suijaa kottaraiselle, tollekin lahjalle.